viimeiset laboratoriotuloksenne ovat valmistuneet. Näissä olisi vähän keskusteltavaa. Voisitteko tulla käymään jo ehkä tänään? Juu, 3 onkin juuri vapaa-aika. Tulkaa sitten suoraan tänne vastaanottohuone 8. Selvä. Näkemiin. Hyvää päivää. Irma Oksanen, erikoissairaanhoitaja. Päivää, Marko Hakander. Katselin tosiaan näitä teidän tutkimustuloksianne. Niin taitaa olla parasta, että istutte alas. Pahoin pelkään, että teillä on Scheuermannin tauti. Se on jo aika pitkälle edennyt tapaus. Eihän minä ole tuollaisesta kuullutkaan. Onko se vakavaa? Eihän toki, mutta vaatii kyllä aktiivista hoitoa. Mutta aikamme tältä päivää näyttää olevan lopuilla, joten lienee parasta, että tulette huomenna samaan aikaan, niin saadaan hoitonne käyntiin. Ja kuunnellaanpa sitten hiukan. Ottakaahan paitaa vähemmälle. Ja hengittäkää. Mihinkäs päin tämä tauti vaikuttikaan? No kyllä se on päässyt jo sen verran leviämään, että parempi kun tutkitaan aivan kokonaisvaltaisesti. Entä miten se lääkityksen kanssa? Kun olen nyt pari päivää niitä käyttänyt, enkä hommaa minkälaista vaikutusta. Ei kannata lainkaan huolestua. Tärkeintä on, että hoitoa jatketaan tunnollisesti. Minun täytyy valitettavasti kertoa teille, että näyttää, että aiempi diagnoosimme oli itse asiassa liian optimistinen. Onko kovinkin yleistä, että tämä Scheuermannin tauti kehittyy keuhkokuumeeksi? Ei se ole yleistä. Kyllä sinä, Marko, olet varsin ainutlaatuinen tapaus. Irma. En ole varmaan kiittänyt sinua tarpeeksi kaikesta, mitä olet tehnyt hyväkseni. En oikeastaan voisi viettää viimeisiä päiviäni paremmin. Jahas, täällähän se Irma piileskelee. On sinua etsittykin. Nyt on aika palata omalle osastolle, omalle lääkitykselle ja jättää tämä kiltti potilas sitä rauhaa. Pahoitteluni. Neiti Oksasella on tapana kartailla tällä tavalla, kun hän on jättänyt lääkityksensä ottamatta. Nykytilanteessa meidän resurssimme eivät riitä valvomaan kaikkea, edes meidän osastolla. Toivottavasti tästä ei ole teille paljon haittaa. Odotushuoneesta löytyy palautelaatikko, johon voitte jättää kirjallisen valituksen. Hyvää päivän jatkoa ja anteeksi vielä kerran tämä vaihe.